Ja tervetuloa kaikille uuden videon pariin, Soraton 25, ja tänään jatkuu jälleen kerran F1-24 Driver Career Mode. Meillä oikeesti Season 2 on loppumaillisimmillaan päin, eli meillä on vitsi 4 kilpailua jäljellä. Singapore, Brasilia, Portugali ja Las Vegas. Tänään meillä on tosiaan Singaporen Grand Prix luvassa, ja kuten nähdään tossa, niin aika jo loppuun on luvattu jopa pientä vesisadetta, joten toi on varmasti hyvin mielenkiintoinen. Tässä näette R&D-listan, Red Bulli ja meikäläiset ollaan saanut pikkuset päivitykset tänne Singaporeen, joka sitten voi ehkä pikkusen auttaa meitä tässä kilpailussa, ainakin toivottavasti, että nyt olisi hyvä nähdä, jos saataisiin oikeasti vihdoinkin semmoinen tilanne, että se Aston Martin ei olisi niin ylivoimainen kuin, että mitä se nyt on ollut viime aikoina. Tässä näette myös MM-sarjan tilanteen, meillä on tuommoinen 31 pisteen ero, 31 pisteen ero kärkeen, eli niin kuin nyt meidän pitäisi alkaa voittamaan näitä kisoja, jos me halutaan, että meillä on hyvä tilanne loppua kohden, mutta me päästään meidän Q1-kierrokselle, eli tää Singapore, mä niin kuin yllätyin taas, kuten mä oon nyt niin kuin viime aikoina päivittänytkin teille näitä että mä niin kuin, miltä nämä radat on tuntunut noiden uusien ohjainpäivitysten jälkeen, niin tää Singaporekin niin yllättävän hyvältä tuntui, että mulla niin kuin ei ollut oikeastaan mitään ongelmia, että se totta kai vähän noi niin kuin mitä nämä on, hairpinetten ulostulot oli vaikeita, mutta muuten niin tosi mukava rata ajaa, mutta meidän ensimmäinen sektori, ainakin kartta näyttää purppuraa, ollaan 40, että Tsunodaa nopeampi, eli ihan lupaava aloitus, eikä tossa niin kuin meillä menikin aika hyvin se, kuten nähtiin, niin aika hyvin meillä niin kuin mutkat meni, saatiin Apexia ja kaikkea tällaista, niin nyt kun saadaan tää loppukierros vedetty samanlaisa, niin voi olla erittäin tyytyväinen. Sitten päästään tänne niin sanotusti Singaporen mikkihiiriosuute, eli tämmönen hyvin hidas ja tämmönen tosi niin kuin paljon mutkia, pieniä mutkia, ja sitten päästään tähän hairpiniin, missä tähän ulostulo sitten on ehkä niin kuin mulle henkilökohtaisesti ehkä radan vaikein paikka tällä hetkellä tässä pelissä, mutta ihan ok, ulostulo saadaan, siellä on 1.03.3 on toi aika, minkä alle pitäisi päästä, olla noin sekunti nopeampia kuin Tsunoda kahden sektorin jälkeen, joten hyvä vauhti meillä on tällä hetkellä, sitten vielä oikeastaan 3 mutkaa matkaa maaliin, että tää niin kuin edelleen, mä oon edelleen sitä mieltä, että kyllä tää niin kuin nykyinen Singapore on parempi kuin se alkuperäisempi tai aikaisempi, että siinä oli vitsi toi, käännyttiin aikaisemmin oikealle, ja sitten käytiin vielä tekemään tuollainen pieni kierros tuolla, mutta me saadaan meidän ensimmäinen kierros valmiiksi, se on 26.9, se tulee riittää meille Q1 sijalle numero 3, joten me ollaan Q2 mukana, se on tärkeää, mutta mun mielestä nyt tärkeintä on päästä näkemään nämä erot, minkälaiset ne sitten on, ja että me ollaan vaan 10 Carlos Sainzista, niin on kyllä, kertoo sen, että ainakin tasasta on, ja Hamiltonia on vielä 40 nopeampi, joten Hamiltonilta pieltä parannettavaa olisi kyllä hyvä nähdä, mutta siellä Sauberit, ja ainakin Sauberit tippu, ja kuten tässä nähdään, niin mä menen Q2 alkuun heti radalle, koska se vesisade, mikä siellä ilmoitettiin jo Weather Forecastista, niin luki, että nyt olisi niin kuin tämän session aikana jopa tulossa, niin tosi moni nyt lähtee tähän alkuun vetää tämän kierroksen, ja toivottavasti tämä kierros on meiltä sitten hyvä, ainakin tuossa nähdään suorat, mulla toi 3. mutka, niin otan vähän liikaakin sitä sisäkantarit, kyllä se nyt varmasti pikkusen meiltä ainakin aikaa vie pois, mutta hyvin ollaan muuten saatu tää vedetty, nyt ei nähdä ketään mitään vertailuaikojakaan tuolla, niin se on vähän ikävämpi homma, mutta Ricardo vetää 28 tasan oikeastaan, että siellä niin kuin ainakin ensimmäiset kierrokset niin kuin näkyy, että on kyllä kuitenkin vielä vauhtia, Alonso sitten 1.1 sekuntia nopeampi sitä Ricardonkin kierrosta vasta, eli kyllä siellä niin kuin ainakin Astoneilla jälleen kerran sitä vauhtia löytyy erittäin hyvin, meilläkin tää niin kuin kierros, niin tähän mennessä on ollut oikeastaan ihan hyvä, että se on se yksi pikkuinen virhe, mikä tapahtui siellä 3. mutkassa, mutta muuten voi sanoa, että ihan tyytyväinen tähän kierrokseen. Saatiin tostakin nyt hairpinistä tosi hyvin toi Apexi, ulostulossa jälleen kerran ongelmia, ei mitään yllätyksiä sen suhteen, kuten on aina ennenkin sanonut, että hairpinit on pahimmat, ja tässä meillä sitten menee ehkä pikkusen leveelle toi mutka, mutta ei pitäisi haitata, ja nyt kun muuten tuli mieleen, niin tuolla meillä on toi moottori-ikoni jälleen kerran oranssina, niin mä en oo ihan varma, onko se nyt se ICE, mikä siellä nyt on pikkusen kulunut, koska tää kun mä oon ajanut, niin siitä on jo pieni hetki, niin en nyt yhtään muista, että miten se oli, mutta me saadaan meidän Q2-kierros valmiiksi, se tulee olemaan 1.26.7, ja se on ainakin tällä hetkellä Q2 nopein kierros, tässä nähdään suoraan, että vesisade se on rupeamassa alkamaan ja pahemmaksi, niin kukaan ei enää oikeastaan noin vähän niinku heikommat tallit käy vielä radalla, mutta me pysyttiin vaan varikolla ja meille se silti riittää Q2 nopeimmaksi ajaksi. Ollaan Carlos Sainzia 13 000 osaa nopeampia, joten hyvä juttu. Hamiltonkin pääsee jatkoon, se on tärkeintä ja tippuisi ja siellä sitä on Albon, Hulkenberg, taisi olla Ricardo ja Haasit, anteeksi Alppinet molemmat, joten jälleen kerran kuten nähdään, niin tossa ilmoitettiin, että Q3 niinku alussa on paras
paras hetki käydä siellä radalla, että kuten nähdään, että kyllä täällä niinku vesisadekin on jo alkanut, niin nyt pitää toivoa, että tää kierros sitten vaan on hyvä. Että musta tuntuu, että me ollaan muuten itseasiassa viimeinen auto radalla, joka niinku periaatteessa pääsee, joten todennäköisesti tää rata ei ole meille edes mikään niinku hyvä verrattuna, mitä noin muut on saanut tuolla nyt tällä hetkellä aikaa, että siellä niin moni on jo tuolla kolmossektorissakin. Niin voi olla, että sen takia me saadaan tosi paljon tätä disadvantage, mutta toivottavasti saadaan kuitenkin hyvä kierros alle, olisi tärkeää. Piastri ainakin ensimmäisenä 1.32.2, eli kyllä se näkee suoraan, että tämä vesisade on alkanut täällä, että jäähän jo vitsin niin kuin aikaisemmista kierroksista semmoinen niin kuin 4 sekuntia, 5 sekuntia jopa, niin kyllä se niin kuin kertoo vähän, että kyllä tämä vesisade jo pikkusen vaikuttaa tässä vaiheessa, mutta miten paljon se vaikuttaa mun kierroksessa, niin toivottavasti ei paljon, siellä nimittäin Piastrilla nyt on toi aika 1.06.2 on toi kakkossektorin jälkeen, joten se on niin tommoista, just semmoista jotain 4 sekuntia vähän nopeampia, mitä normaalisti kuivalla kelillä, mutta paljon kun meidän sitten aika tulee olemaan kakkossektorin jälkeen, niin se on 1.05.8 taisi olla, kyllä, ja ollaan 40 peresiä nopeampi, joten vielä onneksi tää vesisade ei nyt paljon vaikuta. Nyt vaan viimeiset mutkat, kun saadaan onnistumaan, niin voi sanoa suoraan, että okei, hyvä mahdollisuus on jopa päästä sinne ehkä top 5, voisiko sanoa näin, en yhtään tiedä sitä paljon ne kärkiajat tällä hetkellä siellä kärjessä on, mutta viimeinen mutka tästä, että nyt yleensä tämä pääsee kaasupohjalla, mutta tässä vaiheessa en enää uskaltanut, kuten nähdään, meillä on muutenkin vähän ongelmia, ja se on 1.31.4, ja se on tällä hetkelläkin P3, ja kyllä mä uskon, että se tulee pysymään P3-sena. Tässä näette rivalvit, rating rivalvit Tsunodaa vastaan, me noustiin 8.3 ratingille, mikä on erittäin hyvä juttu, Tsunoda edelleen 8.2, tästähän tosiaan se, kumpi pääsee eka 8.4, tulee voittaa ton rivalvi, joten meillä on ainakin hyvä tilanne tällä hetkellä, ja pace meillä nousee 375 pistettä, joten sen ansiosta myös noustaan 8.3 ratingille, joten tästä on hyvä mennä kilpailuun. It's time to see how our drivers are stacking up after yesterday's exciting qualifying session. Fernando Alonso lines up on pole position, and Lando Norris lines up alongside. Looking at the rest of today's grid, we have the Flying Finn, Sainz, Hamilton, Russell, Verstappen, Leclerc, Oscar Piastri, Ocon, Gasly, Ricciardo, Albon, Stroll, Tsunoda, Perez, Magnussen, Joe, Sargent, and Nico Hülkenberg rounds off the grid. Now, it's almost time for lights out, so let's go down to the track. Well, you're very welcome to the commentary box. I'm Alex Jakes. Alongside me, an authority on all things motor racing. It's a warm welcome to Naomi Schiff. I love this moment in the weekend. Put us in their shoes right now. What are they feeling on the grid? It's a very special time for the drivers. It's almost like everything around you slows down and you become hyper aware. So your nerves slightly go up, your adrenaline's going up. It's the perfect time to start focusing on your visualizations and preparing for the race. So you want to avoid distractions and really stay cool, calm and focused. Jäätiin 30 Alonson paaluajasta ja me oltiin joku varmaan 4000 osaa Norrisin kakkosijasta. Me lähdetään tähän kilpailuun kolmantena toisesta ruudusta. Ja tämmönen on meidän setupi tosiaan. Meillä on 50-45 siivet. Mä en tiedä yhtä, onko nämä Singaporeen hyvät. Kertokaa kommenteissa, että mikä teidän mielestä on paras siipi, niin kuin tommonen asetus tänne Singaporeen. Mutta strategia on hyvin tuttu. Medium haari, ei tässä oikeastaan mitään muuta. Kun ehkä voisi ehkä vähän aikaisemmin tulla hardeille, niin saadaan tietenkin hyödyntää niin kuin hardeja mahdollisimman paljon. Muuten lähtöruutu, niin siellä ei oikeastaan muutoksia tapahtunut kuin vaan, että toi Perez on ottanut 10 lähtöruudun rangaistuksia, joten se on yksi juttu. Ja sitten, että myös näköjään Red Bullit on ainut talli, mikä lähtee haarella tähän kilpailuun. Mutta mennään me katsomaan, kuinka meillä käy Singaporen Grand Prixissa. Noniin, lähtövalot, ne lähtee sammumaan. Nyt toivottavasti hyvä startti saadaan. Nimittäin vieläkään ei oikein tää startit on meidän vahvuuksia tässä pelissä. Ja meillä toi RPM on tossa 9 tonnissa ja kuten nähdään silti, niin Sainz saa mut aika hyvän startin. Me päästään kuitenkin Norrisin ulkopuolelle ja Alonsolla tosi tiukka linja, mutta me saadaan hyvä startti, noustaan kilpailussa jo toiseksi, mutta päästäänkö me haastamaan Alonsoa tänään, niin toivottavasti. Tullaanko tänään näkemään mitään turva-autoja virtuaalisia, niin sekin on oma juttusa totta kai, mutta startti ainakin meillä oli hyvä. Me päästiin, ja niin kuin lähtö ei ollut välttämättä niin kuin paras, kiihdytys sitten oli pikkusen parempi, mutta sitten koska kaikki otti niin oudon linjan tuohon ykkösmutkaan, niin antoi meille mahdollisuuden lähteä haastamaan sitten näitä Hamilton, Econtech Sciencea ja Norrista, niin toi kelpaa meille. Nyt meillä on seuraavana vaan tosiaan Fernando Alonso ja Hamilton nousi myös kolmanneksi, joten toi on hyvä juttu tämän kilpailun kannalta. Me ollaan saatu pikkuinen ero heihin jo heti, joten saa nähdä, käykö tässä niin, että me lähdetään Alonson kanssa kahdestaan vaan karkuun.
mä oon edelleen sitä mieltä, että tää on tosi hyvä tää uusi uudistus, että DR, tai ei voi sanoa enää, että uusi uudistus, mutta niin kuin kuitenkin uudistus, että DRS itse saa jo tokalla kierroksella käyttöön. Ilman tätä, niin me oltais oltu tässä kisassa, voi olla vaan vaikeuksissa, mutta nyt kun me saadaan Alonsosta DRS jo nytten, niin tää kyllä niin kuin helpottaa paljon tätä meidän asiaa, ja nyt kun me saadaan vielä purppura ykkössektorikin, niin tästä voisi yrittää saada myös nopeamman kierroksen meillä. Totta kai todennäköisesti kyllä tullaan vielä rikkomaankin, mutta ei pistä ainakaan haitaksi. Ja nyt kun ollaan oikeastaan saatu toi taaksekin toi ero yli 2 sekuntia, niin tää oikeasti näyttää siltä, että tässä saattaa tulla lähinnä mun ja Alonson kamppailu kilpailun voitosta. Alonso, jos tää voittaa, niin alkaa näyttämään hänen mestaruushaaveet aika hyvälle, koska tällä hetkellä Verstappen ei olisi top 5. Hei, jäätiin noin 300 Alonson nopeimmasta kierroksesta. Vähän harmittaa, mutta katsotaan saataisiko tuohon seuraavalle DRS-suoralle jopa ohitusyritys tehty. Ois aika kova nimittäin. Kyllä me lähelle päästä, mutta ei tarpeeksi. Vielä ei tarpeeksi. Ehkä tästä eteenpäin vaan, niin hoidetaan tää homma kotiin. Kyllä tää niinku, ei meillä vauhdista ole pulaa. Meillä vauhti on oikeasti jopa ihan hyvä. Mua kiinnostaa myös nähdä, tuleeko meillä olemaan tänään renkaiden kanssa ongelmia. Se on yksi asia, ja moottorin kanssa niin oikeasti voi sanoa vihdoinkin se, että ei ole kyllä hetken meillä enää tässä pelissä ollut moottorin ylikuumentumisen kanssa ongelmia. Että mä en sitten tiedä, oliko se Aston Martini vaan semmonen auto, vai että oliko se vaan joku NS bugi. Ja nyt ollaan hyvin lähellä Alonsoa. En nyt usko tällä suoraan nyt ainakaan sitä ohitusta tulla tekemään, mutta niin kuin, nyt ollaan niin lähellä, että ei ole hetken nyt oltukaan, tai ei ole vielä oikeastaan kertaakaan oltu näin lähellä Alonsoa tässä kilpailussa. Että nyt vaan ERS pohjaan ja katsomaan, minkälainen toi meidän vauhti on tässä. Kyllä me nyt kun pysytään vaan lähellä, niin kyllä nyt viimeistään ensi kierroksen ohituksen pitäisi jo tapahtua. Se on jo niinku, ei voi sanoa varmaksi, mutta pitäisi olla ainakin hyvät mahdollisuudet siihen, koska tääkin mutka, niin me päästään tää kaasupohjassa, ai ei sitä vielä kaasupohjassa, me päästään tosi lähelle, se on se ero alle 30 tällä hetkellä, ja nyt sitten seuraavalla DRS-suoralla, niin Alonso tekee ison virheen. Ei ollut seuraavalla DRS-suoralla se virhe tulossa, vaan se tapahtuu jo nytten. Wow, me noustaan kilpailun kärkeen Alonson virheen ansiosta. Alonso on ruvennut tekemään noita virheitä nyt viime aikoina jonkin verran. Belgiassa, nyt tässä, joten aika paha, mutta katsotaan päästäkö karkuun vai pysyykö Alonso tuossa meidän lähellä kuinka hyvin. Katsotaan, minkälainen tuo Alonson suora vauhti on. Kyllä se pääsee sinne haastamaan, mutta ei lähde kuitenkaan kunnolla. Me saadaan pidetty tää ykkösijoitus vielä ainakin tään suora ajan ja nyt yritetään vähän tuota ERS-ladalla, että se voi olla kyllä, että tulee tossa tällä DRS-suoralla ohi nyt viimeistään, mutta toi ERS-lataaminen on nyt meille vähän se tärkeämpi homma tässä vaiheessa. Kierroksia on kuitenkin ajettu 8, että vielähän tässä on niinku vitsi 23 kierrosta matkaa maali. Tää Singapore, mun mielestä täällä on vähän liikaa kierroksia, jos ihan rehellisiä olla. Kyllä täällä niinku voisi olla vähemmänkin. Se on niinku yksi huono puoli, mutta joo, meille sanotaan, että keep your focus ja että yritä ohittaa uudestaan. Nyt alkaa Sainzkin olemaan aika lähellä tätä Hamiltonia 30 päässä, mutta kyllä Hamilton on hyvin puolustunut tässä kisassa nyt Sainzia tuossa takana. Että ei se ole helppoa se DRS vastaa puolustautuminen tässä pelissä, vaikkakin kyseessä on Singapore, että joo, Singaporessa pitäisi olla aika helppoa, mutta kyllä se niin kuin silti se DRS on tosi vahva. Me ainakin päästään hyvin lähelle Alonsoa, me päästään ulkopuolelle myöhäisempi jarrutus ja päästään aika nätisti ohi, ilman mitään osumaa ja noustaan takaisin kilpailun kärkeen. Nyt sitten yritetään puolustaa vähän paremmin toi Alonson tilanne. Kunhan me noin ekat mutkat ajetaan oikeasti ihan hyvin, niin meille riittää tää ERS-määrä pitämään Alonso tän suora-aikana meidän takana. Vaikka hän saa toi DRS-säkin saa ja aika hyvin kattokaa lähestyy, mutta kyllä toi meidän ERS-määrä, kun se saadaan pidetty siinä yli 40% ennen tätä suoraa, niin pitäisi pystyä kyllä pitämään myös Mr. Alonso takana, mutta vielä ei ole tullut keltaista lippua niitä odotellessa. Tulisiko ne muuttamaan kilpailun jollakin tasolla, koska meillä jo stoppi on ihan kohta tulossa, kuten nähdään kierroksella 14, mutta kun en halua sitäkään tilannetta, että se tulee heti, kun me ollaan käyty varikolla, se turva-auto. Se olisi tosi ikävä. Ja kun tästä taistellaan Alonsoa vastaan ja kesken tämän vitsin taistelun, niin tulee tehtävät, hei, säästä ERS 67, oikeastaan melkein 68%, niin nämä ajankohtat näiden tehtävillä on kyllä aina välillä tosi kyseenalaistavia. Eiköhän tää nyt tässä pitäisi onnistua kuitenkin jopa näissä lyhyessä osassa. Ihan just ollaan siinä kaamaa ja racecraftia plussalle. Kyllä toi oikea lapa.
Riita. Hei, siellä on muuten keltainen lippu. Se näyttää olevan Sauber ja se on Jogan Yu. Ensimmäinen keskeyttää tähän kilpailuun ja se ei taida tuoda meille mitään turva-autoa tai virtuaalista. Ei, se on tekninen vika, mitä todennäköisemmin sinne kakkosektorin loppuun. Niin ei mitään erikoista siitä. Tällä kierroksella tullaan tosiaan varikolle hakemaan haarit ja kyllä nämä mediumit on ihan mukavasti kulunut kuitenkin, että 43-34 noi takarenkaat ja eturenkaatkin 38-23, niin kyllä niinku alkaa joissain kohdissa aina tuntumaankin siltä, että hei, näissä sitä kulmaa on jo jonkin verran. No niin, nyt tullaan sitten varikolle hakemaan haarit. Niille sitten kilpailun loppuun asti vähän yli puolet kisasta kuitenkin vielä jäljellä. Boxtis lap ja Alonso ei tosiaan vielä tule, joten hän jatkaa ainakin sen yhden kierroksen vielä tästä. 60 on se rajoitus ja just päästään. Toi vitsi kun aina, vitsi kun se pitäisi olla jokalla seuraavalla radalla vitsi sama se rajoitus, eikä tolle, että se vaihtelee, että se on 80 ja jossain 60, koska se on oikeasti aika paha, että se vaihtelee noin paljon. Ainakin mä en tykkää sitä yhtään. Mihinkäs väliin me sitten jäähän, että päästään niinku tämän tulevan jonon taakse, koska kuitenkin jos päästäisiin semmoiseen vapaaseen ilmaan, niin olisi tosi hyvä ja renkat ainakin käy ihan hyvissä lämmössä ja joo, ihan mukavasti siihen puhtaaseen ilmaan. Ehkä vielä toi haasi saattaa päästä meidän eteen, mutta katsotaan miten meillä käy tässä. Varovasti vaan ja noustaan just siihen haasi eteen. Okei, okay, Hamilton ja oliko taisi olla ainakin Sainz sitten. Meniköhän se jopa Sainz ekana Aston Martinista varikolle, koska toi kärjessä on kuitenkin toi ihan hyvä ero tuolla Astonilla, niin se muuten voi olla niin, että siellä oikeasti Alonso ei vielä edes tullut varikolle. Joka voi olla aika isokin juttu kilpailun kannalta. Muun muassa siellä nimenomaan niin se on Hamilton ja Sainz varikolle, eli Alonso jatkaa vielä radalla. Tuo on iso juttu tämän kilpailun kannalta. Se voi antaa meille nimittäin aika hyvän eron sitten. Niin kuin Red Bullithan lähti tähän kilpailuun haardeilla. Nyt olisi hyvä päästä Peresioista mahdollisimman nopeasti. DRS ja imuapu. No ei, kyllä imuapua ei ole, mutta hän jättää sinne meille ulkopuolisen tilan ja noustaan Peresi eteen. Toi piti tähän nimittäin nopeasti, koska toi haarit olisi voinut nimittäin hidastaa meitä aika paljon. Mites sit Ricardo vastaa, päästäkö vielä edelle? Ricardo ottaa tosi puolustavan linjan ja no vähän röyhkeästi ehkä lähettää sinne sisäpuolelle, niin kuin, tai yrittää ulkopuolelle hakea, mutta päästään ohi ja ilman mitään sen suurempia osumia. Ja Verstappen tuli jo ottaa tuota mediumit. Uhuu, nopein kierros tosta vielä. Okei, toi tuli pienellä yllätyksenä, jos ihan reaalisia alla. Mä nimittäin Alonsollahan se nopein kierros oli, mutta että nyt me taidettiin rikkoa se just jollain kympällä. Kunnes sitten Verstappen rikkoo meiltä sen 30. Hänellä toki on ne mediumit, niin hänellä kyllä sitä vauhtikin todennäköisesti on enemmän. Jäät kun ne sanoo, että meillä on DRS rikki, niin ne sanoo tuohon radioon, että ERS. Että se näytti mullekin, että ERS offline. Mutta silti vaan Mä säikäin, se on nimittäin paha, kun toi vitsi pompahtaa toi RD tai toi vitsin lista tosta MFD-listalla. Se on aina paha, kun se pompahtaa, niin sitä luulee, että no niin, nyt lähti moottori, mutta hei, DRS vaan. Hei, siellä on keltainen lippu. He ainakin jonkin aikaa ollut tuolla kakkosektorin ekassa, mutta edelleen se keltainen lippu on siellä. Ei, kyllä se taisi olla vaan niin, että joku alppinen taisi tehdä pienen ajovirheen ja pääsi jatkamaan kuitenkin nopeasti matka. Ja toi tapahtui kierroksella 24. Ja tässä on vielä vitsi. Kuitenkin mitä meillä on. Meillä on 6-7 kierrosta matkaa maalia ja 3,5 sekuntia eroa Alonsoa. Ja nyt meni kyllä mutka tosi pitkäksi. Viimeinen kierros tästä Singaporen Grand Prixsta, se on lähtenyt käyntiin. Meillä on ollut oikeesti Alonsoa vastaan ihan hyvä ero koko ajan. Se on niinku sen varikkostoppien jälkeen ollut koko ajan toi niinku vitsi. Niinku minimissään se on ollut 3,5 sekuntia se ero, mutta sen lähemmäs Alonso ei oo vaan päässyt. Meillä toi ERS-tilanne on ollut hyvä ja vaikka meillä DRS ei missään vaiheessa korjattukaan, niin ei se on vaikuttanutkaan, kun ei me oltais sitä missään vaiheessa tarvittu käyttääkään, mutta muuten niin olihan tää nyt silleen, kisassa oli tapahtuma ennen varikkostoppeja, varikkostoppeen jälkeen eipä oikeastaan enää paljon mitään tapahtunutkaan, että siellä se yksi pyörähdys tapahtui ilmeisesti alppinen autoilla, mutta muuta ei niinku, että esimerkiksi Alonso, ei mulla ole mitään muistikuvaa, mitä mä nyt olin selittämässä teille, mutta sen vaan no, rikottaa sitten vielä vähän meidän etusiipi. Saa kyllä isosti nähdä, että minkälainen tää loppukausi tulee olemaan, koska me tiedetään se suoraan, että me rikotaan lisää meidän siipeä. Ei,
ei hyvä, ei ainakaan hyvä, niin kuin, ei ainakaan kaunis lopetus tälle kilpailulle, mutta ei, siellä muuten Russell ohitti myös Hamiltoni. Mut niin, se mitä mun piti sanoa, niin me saadaan 7 pistettä enemmän kuin Alonso. Tää tarkoittaa sitä, että meidän pisteero on arvaamaan kuin 23, ehkä pitäisi veikata. Me voitetaan kuitenkin Singaporen Grand Prix, Alonso on toinen ja Sainz kolmas. Tosi sekava ainakin loppu oli, mutta eipä sille mitään mahaa kuitenkaan. Ja olisiko Driver of the Day meille, please? Me ei ole nimittäin hetkeä nähty sitä, että Raatikainen 25, tai oikeastaan Samu Raatikainen Driver of the Day. Ja kyllä, ei me nostu tässäkin siis kuitenkin vaan 2 sijoitusta, niin sinänsä aika jännät me saatiin tuo. Ja kilpailun lopulliset tulokset, ne on tässä. Raatikainen voittaa kilpailun, muuten podiumille pääsee molemmat espanjalais-Aston kuljettajat, eli Alonso ja Sainz. Russell ilmeisesti ohittaa Hamiltonin vielä viimeisellä kierroksella, mikä on vähän ikävempi juttu, ja ton homman mukaan me saatiin silti enemmän pisteitä kuin mitä Aston Martin, niin se oli ihan hyvä. Max Verstappen, eli yksi näistä M-sarjan mestaruudesta taistelevia kuljettajia, niin vasta 6. Ja Pierre Gasly viimeinen pisteelle päässyt kuljettaja, Perez muun muassa, niin ei pisteelle, hänhän tosiaan lähti 16, joten semmonen juttu, mutta DNF ainut oli sitten Joe Ganyu, ja standikin ne näyttää tältä, eli se on 24 pisteen ero Alonsoon, ja sitten Verstappenikin on tossa 3 pisteen päässä meistä, joten tää menee muuten aika tiukaksi vielä. Meillä on kuitenkin 3 kilpailua jäljellä, eli niistäkin saa sen niinku vitsi ainakin se 75 plus 3, 78 pistettä plus 8, eli jos voittaa loput kaikki kilpailut ja sprintit, niin tarjolla on vielä 86 pistettä, joten teknisestikin Sainzkin on vielä mukana, mutta katsotaan nyt miten tässä vielä käy, ja täällä sitten on 84 pisteen ero Aston, joten kyllä se saattaa näyttää niin, että Aston tulee ottaa toisen perättäisen tallimestaruuden putkeen, mikä olisi valitettava asia, mutta seuraavassa jaksossa meillä on tosiaan sitten Brasilian GP, kauden toinen ja viimeinen sprintti viikonloppu. Miten meillä siellä käy, se nähdään seuraavassa jaksossa. Soi Raatikainen 25. Heipä hei!